Tänään meillä onkin laulutuokion aiheena ystävyys- ja rakkausaiheiset laulut. Nyt kun me tätä ollaan nauhoittelemassa ja sitten kohta editoimassa, niin ystävänpäivähän on ihan kohta, mutta kyllähän ne nämä laulut on ajankohtaisia ihan aina. Niin kuin huomaatte, niin täällä on saatu aika tunnettu vieras. Meillä on täällä Elvis Presley suoraan American Monterelta. Ja aloitetaankin nyt tämä tuokio sitten tuolla Elviksen kappaleella Love Me Tender, mutta lauletaan se suomeksi. Ja sanathan tähän tulee sitten mukaan, niin laulakaa teki sitten siellä meidän kanssa. Are you ready, Elvis? I'm ready. Let's start. Sellainen leikkilaulu tai laulu, jonka mukana voi leikkiä, kuin ystäväni tuttavani. Ja jos haluatte, niin kuin tässä lauletaan sinun kanssasi käsitysten, sinun kanssasi selätysten ja muita, tässä on viisakkeista yhteensä, niin tehkää ihmeessä siellä näitä tämän laulusanojen mukaisia liikkeitä. Me ei tehdä. Jatketaan tästä sitten semmoisella kansanlaululla lapsuuden ystävälle, joka
tunnetaan myöskin nimellä Sä kasvoit neito kaunoinen. Saattaapa olla jopa, että se on jonkun teistä häävalssinakin ollut. Minun myös. Jatketaan Elviksen kanssa yhden kappaleen verran. One more. One more. Eli semmoinen kappale kuin Wind Beneath My Wings, eli Tuuli siipieni alla, on alkuperäisesti tehty vuonna 1982, mutta
Kaikkein tunnetumman version siitä on tehnyt Bette Midler Bee Gees-elokuvaan vuonna 1988. Mutta nyt kun ajateltiin, että me ei oteta kuitenkaan tätä nyt tässä englanniksi, vaikka Elvis yritti sanoa, että otetaan englanniksi, mutta sanoin, että ei käy, niin ollaan tehty nyt sitten Elviksen kanssa tästä tämmönen ihan uusi versio ja ihan uudet suomenkieliset sanat ja ne sanat nyt tulee tuohon sitten ja voitte laulaa mukana, jos tämä sävel on tuttu. Mutta ehkä me tehtiin tähän myös vähän oma sovitus, että tämä ehkä hämärästi on tunnistettavissa vielä kuitenkin siitä alkuperäisestä. Lähetäänkö? I'm ready. Yes. Mä nyt on pakko katkaista, koska siis mä en muista mitä me sovittiin tätä alkusoitusta. FGC. Kertsilu. Joo. Lähetään vaan tuosta. Joo. Yeah.
Me lauletaan seuraavaksi Vanhoja poikia viiksekkäitä. Ja sehän on Junnu Vainion tekemä kappale ja kertoo yksinäisyydestä. Ja tässä juteltiinkin Ullan kanssa ennen tätä laulun valitsemista, että eläimetkin voi olla tosi hyviä ystäviä. Aika monilla on jonkunlainen lemmikkieläin kotona. Ainakin joskus ollut. Lauletaanko Vanhoja poikia viiksekkäitä? Kyllä. Joo. Sanottanut ja säveltänyt kappaleen Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Ja me valittiin tämä mukaan tähän siksi, että täällä toisessa säkeistössä sanotaan semmoinen aika oleellinen asia ystävyydessä. Eli jos on löytänyt sen ystävän, niin siitä kannattaa pitää kiinni ja sitä ystävyyttä voi huoltaa. Olisiko ehkä semmoinen? Et silloin kun on löytynyt semmoinen oman henkinen kaveri, niin sen kanssa kannattaa pitää yhteyttä. Oli ehkä vähän hassusti sanottu, mutta lauletaan, niin sieltähän se sitten selviää. Musiikki.
saattaa jäädä tältä teemalta kaipaamaan sitä ystävän laulua. Mutta me ei otettu sitä tähän tuokioon siitä syystä, että jos haluatte laulaa ystävän laulun, niin se löytyy täältä Osny TV-kanavalta semmosesta kohasta kuin slaavilaisia lauluja. Siellä se on mukana, joten voitte käydä katsomassa sen sieltä. Huomattiin tuossa lauluja valitessa, että paljon enemmän löytyy lauluja rakkaudesta kuin lauluja ihan tuosta ystävyydestä, mutta oikeastaan ne on monesti aika liki toisiansa. Että aika kivoja lauluja ollaan tähän tuokioon löydetty, vai mitä sanot? Kyllä. Joo. Valinnanvaraa olisi ollut kyllä vaikka kuinka hirveästi. Mutta kiva, että olette ollut mukana laulamassa meidän kanssa. Ja mukavaa ystävänpäivää, joka voi olla joka päivä. Heippa! Hey. Bye bye.